No niin, tervetuloa jälleen takaisin mukaan tänne Massikka 61 pelien pariin. Ja heti tuon koralle kahden jälkeen lataan tästä vielä toisen videon, että tämä on 077 peli Farming Simulator ja nyt ollaan Norvau 4 osassa, eli Norjan tässä mapissa. Ja teen tästä vielä videon, niin olen sen verran jäljessä vähän näissä videoissa oltu, että tuossa olisi puuhommia nyt menossa. Tässä en ole tehnyt etään hommia. Nyt en tässä ehtinyt millään otteni. Tässä nyt ehtinyt, niin tässä on siinä, mihin viimeksi täällä jäätiin edellisellä videolla. Niin silloin aikoinaan niin saadaan tähän vielä Norjan mapistakin video YouTubeen nyt. Tästä Norja-pelistä, niin saa tuosta sitten. Oho, meni väärään suuntaan. On taas puuhommia näitä. Mikäs nappula tämä nyt on? Ai kumma, kun se... Ei tää kääntää. Ai se on väärä toi. Toi onkin väärä nappula tuo. Ei ottakaan. Ai tiukalle menikin. Meni se sentään sinne. Mä painoin tosta caps lock-nappulasta, niin eihän se oikein ottanut, kun piti painaa tosta toisesta. Onko se niin korkea nyt siellä? Ei se... Pitäisi olla ylempänä, että se otat tuohon kiinni. Vaikeet on tää. Onko tää niinku, tää on niin tiukaa tää peräkärry. Oliks tää, että se siihen mahtuu sentään. Oi joo, toi törmäsi tuohon kärryyn. Täytyy laittaa tuohon. Tuohon noin. Tässä tonne väliin meni tolleen. No meni niin miten meni. Saada tästä pois nämä joku ei oikein tuo valtsaravalmetti ota kaikkia oksia. Ponse ottaisi kaikki oksat paremmin. Vieläkin se töyttää vaikka on eri paikassa. Miten sitä saa? Nyt se meni sinne. Menee vähän aikaa taas. Etukuormaimen käyttö, kun ei vähän aikaa käyttää, niin etukuormaimen. Edellisessä pelissä saa tuonne sen ja sitten saa viedä sitten myöhemmin sen. Nyt se meni siihen ja törmä. Noi. En muista mistä kohtaa. Tämä on kyllä hyvä tämä puuno tuossa, parempi kuin kuperään, niin kuin tässä on tuo, ei siinäkin on maassa kolme puuta. Ne on nähdäkään ne kaikkia puuta, kun on tiellä siinä, niin ei pääse. Emme koko videota tätä puita tehdä. Tehdään mitä muuta, en muista yhtään mitä muuta täällä oli aikaisemmin. Kun en ole pelannut tätä taas melkein kuukausi siitä, kun pelasin viimeksi. Tehdään nyt tästä Norjakin sitten. Huomenna piti kyllä alkuperäisen suunnitelman mukaan tehdä tämä video, mutta sittenhän on tehty. Saadaan pois tästä. Enempää voit videoita tästä kuvata, kun muistikortille ei kameraa mahdu enempää nyt. Että tämä video vielä mahtuu. Siinä tai siellä on PSP-pakin. Video pohjalla jo, niin kolme videoa ajattelin laittaa kerran. Laitoin neljä videoa, periaatteessa pitäisi mahtua, mutta sitten kun viimeksi edellisellä kerralla tein neljännen videon, niin siitä tuli vain 13 minuuttia pitkä. Otan varman päälle ja teen vain kolme videoa nyt siihen muistikortille, niin sitten ne ei ainakaan jää kesken, että itse tässä sitten juttelee ja video luulee, että video kuvaa ja sitten se onkin lopettanut jo 13 minuutin kohtaan. Nyt 6 minuuttia ihan turhaa sitten. Meni hukkoa. Nyt ei tehdä sellaista, että otetaan varman päälle tämä video. Tämä kolmas video tähän muistikortille ja sitten varataan siitä pois ja myöhemmin. Seuraavalla kerralla sitten lisää. Menehän sinä minullakin nyt aikaa lataan YouTubeen näet semmoinen 3 tuntia.
kyllähän siinä aikaa menee, mutta saadaan tämäkin. Se menikin kato yli tonne, ei se mahdukkaan menee. Tää on vähän pieni veräkärry nyt, olisi isompikin ollut, mutta ei ole rahaa ostaa silloin, sitä muista saisi. Sinne tipahti. Oi, nyt se ottaa tuohon. Tää pieni tää raktori, niin isommalla raktorilla niin menisi tonne korkeammalle se Lamborghinilla, kun laittaisi, niin sillä menisi jo New Hollandinkin sillä 160 heppasella, niin pääsisi jo korkeammalle, kun maksaa niin paljon, että nyt on 160 hevosvoima New Hollandin, missä pystyy etukuormainta käyttämään, niin sekin maksaa muistaakseni 157 000 €, ei sitä oikein tällä 6 000 € tilillä pysty käyttämään. Kärry on hyvä kuitenkin tämmöinen kärry, kun tässä on se, kun tämä voi kipata sitten sivuttain. Tämä on hyvä siitä. Sivukärry tuolla, niin se on kätevä. Varta vasten noista modeista yrittänyt katsoa semmoisen käyttökelpoisia. Mites täällä on tuo kone edes tuossa? Tuo kone. Suoraan edessä. Ei se voi ottaa tuota. Pitää se pois siitä kokonaan edestä. Siitä ei pysty sottamaan sieltä. Mennään se tänne puolelle. Onko vaikka tossa kohdin? On vähän hankala. Nyt pääseekö tässä puskan läpi? Pusikon läpi kävellä täältä sillan alta. Kun ennen vanhaa. No niin, pitäisiköhän, kun on tässä vielä vähän aikaa. Tässä on nähdä tiellä nää, kun tästä pitäisi puimurilta ja raktorilla ajaa, niin puut seisoo keskellä tietä, niin eihän se oikein hyvä sekään ole. Oikeissa elämässä voisi vetää vaikka tämmöisen pikkupuun tästä vaikka käsityönä, mutta ei täällä voi tehdä käsityönä. Nämä täytyy kaikki tehdä koneella. Ajatellaan, joku ihan pieni puupalikkakin on, niin sekin täytyy jo vaan koneella nostaa. Että sen saa pois siitä jostain edestä, vaan kun oikeassa elämässä ottaisi sen käsille ja heittäisi puskoon. Joku puupalikka, niin tämä tuntuu niin turhauttavaa joskus, että niin pieniä palikoita joutuu nostelemaan koneella ja sitten miettiä, millä koneella sen niin kuin saisi nostettua. Että kun oikeassa elämässä ei tekisi semmoiselle. Mitäs puuvata vasten sinne menee? Täällä on vielä yksi. Sen kun vielä ajaa, siitä saisi edestä pois, nyt on kärryn. Muista aina mikä nappula on missäkin. Täällä on 101 lammasta mulla täällä Norjan. Ajaa, se meni väärälle puolelle. Ja 20 lehmää. On siellä rehua niille. Riittävästi. No niin, tämä on sitten, teen tämän neljännen osan. Tässä nyt vielä vähän on silleen, kun on kiitolevy meidän varastokiintolevy, että näiden video enää riittää, kun punaisella näyttää tietokoneessa, että muisti alkaa loppumaan, kiintolevymuisti. Niin on vähän semmoista tämä videoiden teko nyt ollut, että ei voi oikein liikoja näitä tehdä, kun ei ole tilaa, mihin varmuuskopiot tekee, mutta mennään toi vaikka tuohon ja mennään katsomaan mitäs muita. Täällä on joku puinti menossa, että nythän tää on silleen parempi, että minulla otin tuosta toisesta koneesta muistia, lisää RAM-muistia. Tähän tuossa toisessa on nämä kaksi gigaa ja tässä on nyt tätä muistia 8 GB. Niin kyllä se täytyy sanoa, että kun 8 GB on, niin pelit ainakin toimii paljon paremmin, ettei jumita ollenkaan niin paljon kuin silloin, kun oli 5 GB, niin 3 GB lisämuistia nyt tässä rammia, niin kyllä konekin toimii niin kuin paremmin. Ei ole tääkin vähän raskas vieläkin, mutta se voi olla tää maastokin vähän epätasainen. Tässä.
saisi olla isompi, leveämpi tuo pöytä, mutta millä se ostaa, kun 6000 euroa vaan rahaa. Että jyrkkä pudotus sinne. 10 minuuttia nyt mennyt tässä. Jyrkkä on pudotus, mikä siellä on. Siellä on se meri. Niin, nythän mä muistan. Me oltiin viime kerralla tässä jyrkänteen reunalla. Yritettiin tässä toivoa, ettei puto puimuri tonne jyrkänteet alas. Niin, tää on tää paikka. Mä vähän korkeammalle näkee paremmin tuon jyrkänteen tuosta. Tämähän on ollut tässä vaikeassa paikassa. Sitten se vietää vielä tuonne päin, niin saa katsoa, ettei puimuri. Onneksi ei ole kauhean kovaa kulkeva puimuri. Siitähän sen saa. Aika paha jyrkänne tuonne tipahtaa puimurille. Siellä se on, että kallis puimuri sitten, niin ei voi varaa ostella niitä jyrkkä käännös tonne, että ei vaan tipu tonne. Aika paha huimaa ihan, kun katsoo tonne alas. Oikeassa elämässä en varmaan puimuria tulisi tähän puimaa, toi jyrkänteen reunalle. Haisee siellä, jos olisi joku norjalainen, niin kyllähän se varmaan tuossa jyrkänteen reunalla, kun on tottunut, mutta tämmöiselle tasaisen maan ihmiselle, niin se on kova paikka tommoseen mennä puimurille. Ja sitten kun se tipahtaa sinne, niin se on menoa. Mutta vielä kaksi kertaa miettii ensiksi, että puimuri soi kunnon renkaat, ettei ole sileet. Tää saisi olla juu leveämpi tää pöytä, niin tää olisi nopeampi puira. Se menee aika kauan aikaa. Rahaa ensiksi saada vaan, että saisi nopeampi. Ehkä sitten seuraavassa videossa, viitososassa helmikuussa, jo leveämpi pöytä hankittu tähän. Ehkä tässä olisi leveämpi pöytä, jos olisin tätä esipelannut vähän sen ennen. Tulisi hankittua leveämpi pöytä, mutta nyt täytyy jatkaa tästä, mihin edellisen kerran jäin. Saadaan tämä sarja tässä valmiiksi tammikuun aikana, nämä kaikki neloskierroksen osat jokaisesta mapista. Vielä on paljon kuvattavaa. Mutta kuitenkin nyt kaksi videoa tänään, niin kun on mennyt vähän. Sehän on juuri siitä, kun ei sitä kiintolevytilaa ole, niin paljon ollut tuolla enää jäljellä, niin sitä pysty nelossarjan periaatteessa pystyy laittamaan vaikka tuohon USPin muistitikulle, sitten 4 videoa mahtuu siihen, jos ei muuten saa varastoitua, mutta. No niin, olko se siinä, vaikka menee sitä tuosta. Mitäs muita koneita täällä on? Heinä, tuolla on rehut on vähän vähissä, tuolla on taas vähän rehua lisää. Mistä sitä saa rehua? Ai niin, missä sitä olisi rehua noille lampaille? Syövät niin paljon lampaat nyt rehua, kun pitää löytää rehupelto. On tässä vielä 6 minuuttia aikaa. Lampaat on saanut yhden paalin siinä. Tuossa tuollainen, täällä on lehmät. Aika monta lehmäkkän ammukkaa siellä on aitauksessa. Näkyvissä on 6 lehmän ammukkaa. Juuri. Sitä sanotaan, että Farming Simulatorin 17 pelissä olisi mukana ne vasikat ja siat kaikissa osissa sitten. Eikä vaan nyt sieltä tällä hetkellä siellä pelkikuessa. Vaan ne tulisi niin kuin kaikkiin sitten varmasti 17. tämän vuoden syksyllä, syyskuussa, kohan se ilmestyy se 17. Siinä on Valtra-traktoreita siinä 17 osassa. Jotain tästä. Ai jaa, sehän on täynnä jo. Minä ajelen ja ajelen vaan ympyrää. Ja ai jaa, mikäs pusikko? Ai jaa, pusikkoa meni nyt. Mistä sitä pääsee pois? Tää niin ympyrä ajelin tässä innoissaan. Se 2500 litraa mahtuu vielä sinne lampaille. Rehua siellä joku 624 jäljellä. Se on noin syönyt ne lampaat niin paljon, kun sieltä kun on ne 100 lammasta, niin siinä on mennyt paljon rehua.
lehmät ei niin tarvi, kun niitä on 20 vaan lehmiä, niin 100 lammasta, kun saa vähän rehua, ettei unohdu sitten, ettei nälkä yllätä lampailla. Lampaat on helppo hoitaa näissä peleissä, kun ne ei tarvi muuta kuin tätä ruohoa. Lehmien kanssa on paljon enemmän hommaa, kun pitää hankkia säilörehua ja olkea ja ruohoa ja sitten tuot sekoitusmikset rationia ja siinä on paljon hommaa. Sitten kun lampaat, kun siat ja tulee, niin sitten ne tarvii vettä. Nämäkin tarvitsisi oikeastaan kiva, kun näille kyllä sellainen vesihomma, että pitäisi aina toimittaa joku vesikippa. Tuossa olisi joku vesiastia, mitä juottaa näitä. Tuotantoa parantaisi. Nykyään kun tässä varmiksi se 15 saatua maidon suoraan, ei tarvitse maitoautoa, niin oikeastaan olisin toivonut, että täällä olisi meijeriin vietäväksi maitoauto. No, on aika paljon tuli rehua tuohon nyt. Kyllä on rehua nyt, eikö kaikki se otti siihen. No, se on hyvä se, niin saatiin rehua täyteen tuo lampa. Lampaat tulee syömään, kun huomasi, että ruokaa oli tuli taas. Innoissaan tulevat nyt sieltä. Mitäs täällä? Täällä on metsäkone. Tuossa on tuo. Niin täällä on ne kanoja. Tuossa on tuo kone. Täällä on peräkärry. Tuossa on lampaat ja tuo. Täällä on joku vempai. Kes tämä on? Täällä on joku pöytä. Täällä on pöytä. Missäs tämän puimuri on? Toinen puimuri. Tai jossain toinen. Auto on jäänyt tuonne jorpakkoon. Mistä sitten saa pois? Ja sitä tänne on joutunut. Hän ei joskus ajellut sen tänne metsään. Täytyy ajaa viljapelto. En muista yhtään missä tie kulkee. Onko tää tie? Tää päite. Ja vaan ja jyrkänet. Johko jotain varten olen tänne ajannut. Tässä on aikojen kuluessa. Edes aikaisemmin videoillani. Tiedän miksi tää. Tuossahan on tuo raktori, joka justi äsken näin. Oltiin. Otan tänne. Oi joo, nythän se menee. Jääkö vaikka tonne heinikkoon toi auto. Mikäs täällä on? Täällä on kylvökone, josta viljat on alkanut kasvaa jo. No. Se on alhana. Pannaan siihen viljaa. Ei se mikään. Mikäs nyt on? Ja nyt vasta. No niin, siihen on tullut jo vähän reunalle. Kylvetään vähän rypsiä siihen lisää. On sit aikaa varmaan, kun viimeksi olen tätäkin kylvännyt, koska rypsyt on jo oraalla ja eikä ole vielä peltokaa kylvetty. Unohtunut tää kylväminen. Kylvetään nyt siihen suorakylvökoneen vähän aikaa. Kohta loppuu tääkin video tästä. Mitähän muuta täällä on? No niin, siellä on puimuri. Ja niin siellä olisi ollut isompi tela. Pitäisi tuoda oikein tänne. Ja niin tänne isompi pöytä olisi ollut siellä. No ei sitä nyt enää tässä videossa ehdisi tänne tuomaan. Mitäs täällä on? Täällä on rakennut.